Moi Amin. Moi. Onnittelut, sut on valittu Ammattinyrkkyrinetin kunniasoturi kategoriaan. Tänä vuonna on tullut myös vuoden valmentajan valinta. Kiitos paljon tällä mitään erityisesti mieltä ja suuri kunnia päästä tuonne hienoon joukkoon mukaan. Ammattinyrkkyrinet on aina lähellä mun sydäntä. Kiitos, kiitos paljon. Palataan vähän nyrkkeilyn pariin ja käydään pari sanaa amatööripuolelta. Iskit pitkän uran sielläkin, parisataa matsia suunnilleen. Kaikissa ei tainnut olla kirjakaan mukana kaikissa otteluissa, mutta niitä kuitenkin tuli paljon ja kävit lähellä maailman huippua sielläkin puolella. No joo, tuo neljä Suomen mestaruutta tietenkin jäänyt ensimmäisenä mieleen ja MM-kisojen viides sija, maaottelun voitot ja Tammen ja GB-turnaus voitot. Kovaa. Ja kaikki valmistui sua sitten tähän ammattinyrkkeilyuraan, joka starttasi 2001. No kyllä joo, paljon käytiin leireillä ja paljon kilpailuja ja hyvä kokemus amatööripuolta, kun siitä antoi hyvät edellytykset lähteä ammattilaisiksi. Tärkeitä pohjaa ja oppi vähän ottaa vieraskehässä ja saatu hyvä sparrikokemusta ympäri maailmaa. Ja kovettaa varmasti, kun kiertää ulkomailla turnauksia. Mites ammattinyrkkeilypuoli? Suomi oli aika kuolleessa vaiheessa ammattinyrkkeilyn osalta vuonna 2001. Pekan kanssa lähditte touhuumaan. Teitä oli muutama hyvä kaveri, Tolppola Juho ja oli muitakin. Mikä fiilis oli silloin startissa? No alku tietenkin jännitti ja mä olin silleen laittanut Pekan kanssa selväksi, että jos EM-kin olisi tullut menestystä. Niin sitten lähdetään ottaa paita pois ja mä olin silloin MM-missä ja voitin ensimmäisen ottelun ja sitten seuraava. Ja sitten oli hyvä lähteä ammattilaisiksi ja lähdettiin tekemään tehtiin tuonne pitkä kesä ja syksy duunia ja sitten tuo debyytti oli joulukuussa. Ja ukko rupesi kaatumaan kuin heinää, että tuliko tämä sun iskuvoima millään tavalla yllätyksenä vai tiesitkö sä, että sitä puhtia on ja ajoitus on kunnossa? No silloin kun sain ekaa kertaa noin ammattilaiset hanskat käteen, niin kyllä ne tuntui ihan kivalta ja ajattelin, että miten kaveri tulee kestää niitä iskuja, että kyllä ne tuntui aika kivasti lähtevän. Ja tietenkin tuli yllätyksiä, että kukataan on kaatua, mutta varmaan ennen tuli siitä, kun mulla ei ole nopea rytmi ja oli hyvä ajoitus ja nopeus. Niin ja reaktiot? Reaktiot oli hyvät, niin varmaan sitä kautta sitten ei ole hyvin aika hyvä rytmi. Ja siellä tuli aina sitten yksi kova isku jostain kuolleista kulmasta, niin usein päätti sitten ottelua. Sä iskit pääosa urasta keskisarjassa. Tässä tuli 33 ottelua, 29 voittoa, 4 tappioa ja tyrmäysprosentti kuitenkin siellä 60 hujakoilla, mikä tarkoittaa sitä, että 60 pyörty tai ottelu keskeytettiin muuten. Se on aika kova. No joo, ja hyviä kiukkoja kaatui sitten ennen täyttä aikaa. Ja, oikeastaan ura alussa mä en hirveästi edes yrittänyt niitä tyrmäyksiä, mutta on niin kova vauhti päällä. Ja niin kuin mä sanoin äsken, että sieltä tuli yksi lyönti jostain pimeästä kulmasta ja päätti sitten ottelun. Ja sitten ehkä jälkeenpäin viisaan, mutta voisi sanoa silleen, että kun mä aloin tyrmää sitä porukkaa, niin media ehkä loi musta semmoisen tyrmään ja sitä kautta sit mä ehkä tyylikin vähän muuttuin. Mä ehkä vähän liikaa hakeekin sitten niitä tyrmäyksiä ja sitten ne uran lopuajalla sitten jäi muuttumaan. Ja eli meni vähän ihon alle niin ulkopuolelle paine. No kyllä, just. Sitten vuosi 2003, uran 4. ottelu ja Suomen mestaruus keskisarja. Vastassa amatööripuoleltakin tuttu kaveri Kai Kauramäki. Mitkä no joo, muista mä treenasin silloin paljon Tarmon salilla ja siellä kävi tuolla yhteisiä tuttuja. Moni vähän niin kuin liputti Kauramäenkin puolesta, ja, mutta Pekka oli varma, että mä hoidan sen ja tietenkin mäkin olin varma, mutta jännitin aika paljon, koska Kauramäki oli mulle tuttu amatöörin vuosilta. Ja, olin hävinnyt hänelle yhdellä pisteellä GB-finaalissa 9-5 ja sparrasin jonkun verran hänen kanssaan ja se oli aina tosi paha sparrivastustaja. Se on iso ja yrittäjänä kovaa siellä sparreissa ja ehkä oli vähän niskan päällä niissä sparreissa, niin aika paljon jännitti, mutta itse matsi menikin sitten hyvin, kun olin valmistautunut hyvin siihen matsiin ja kiertänyt paljon sparraamassa noiden amatöörihuippujen kanssa ja saanut hyvän pohjan siihen matsiin. No, antako tämä ensimmäinen mestaruus sellaista uskoa, että tämä ei tule olemaan viimeinen mestaruus, vaan tästä noustaan vielä korkeimmille jakkaroille? No kyllä se antoi uskoa ja tavallaan tiesi sen, että pystyi ottaa sen 10 erää hyvällä teemalla ja jälkeenpäin niin omaisen matsin kattoon, niin siinä oli itse asiassa kova vauhti päällä ja se oli tosi hyvä matsi multa ja se oli niin kuin yksi askel muuralla eteenpäin ja antoi tosi paljon itse lopusta jatkoa. Sitten hypätään eteenpäin. Tässä matkalla kaatu tosiaan ukkoja paljon. Paljon ja oli 6-eräisiä ja 8-eräisiä matseja. Sitten 2006 Helsinki, Christopher Dendil vastassa. Ja tämä oli Euroopan unionin titteliottelu ja aika kova matsi.
No joo, jälkeenpäin ajateltuna niin Tendihän sopi mulle aika hyvin tyylillisesti, että vähän hitaampi ja tuli koko ajan talusteli eteenpäin. Ja, mutta hyvät meritit hänelläkin ja ei ole tullut kuitenkin syyllästärikas täydellä ottelu ja muita kovia vastustajia, niin tavallaan ei ole mikään läpihuuto juttu ennen matseja. Mutta siinä natsas oikeastaan kaikki kohille, oli hyvä valmistautuminen, oltiin Latviassa sparrileirillä ja oli pitkät hyvät sparrit siinä alla. Ja hyvä kunto nousi johtajista, vastustajat oli ollut siinä ja kaikki loksetti kohdalla ja muistaakseni oikein yläkoukku sitten ristilyöntinä päätti sitten ottelun karulla tavalla. Se oli erä 5 ja siinä lyötiin niin, että lastu lähtee ukosta ja molemmat löi vimmatusti ja parempi mies osu. Eli sinä osuit ja unihan siitä tuli aika syvä ja sulle puettiin ensimmäistä kertaa epun vyö ympärille. Oliko hieno fiilis? Se oli kyllä hieno fiilis. Mä muistan, kun mä lähdin vielä kaverin kanssa sitkin saalin pihasta kotiin päin, niin oli se kyllä hieno ajaa sitä niitä öisiä Helsingin katuja. Ensimmäinen kunnon mestaruusyö Lanteella. Tiesitkö vielä tässä vaiheessa, että noin kuukauden päivät, kun hypätään eteenpäin, niin otellaan Saksassa täpötäydessä hallissa ja vastassa on Euroopan mestari ja Sebastian Sylvester? No en mä kyllä tiennyt, kun mä lähdin kentänhoitajan koulutukseen Vierumäelle sen Tendin matsin jälkeen seuraavana maanantaina ja Pekka taas soittaa samana päivänä ja sanoi, että hei, sulle tuli tämmöinen tarjous ja no mä kieltäydyin siitä ja Pekka soitti pari-kolme kertaa uudestaan. Muistan, kun olin siellä meidän mökissä, missä oli näitä Kirkkoven kunnan mun työkavereita, niin sitten se sai taivuteltua mut siihen matsiin ja mä lupasin lähteä ja mä lähdin saman tien heittää kympin lenkin sinne purreille. Sylvesteri oli koko matsi tai koko lenkin ajan mun mielessä ja vedin varjoa sinne. Sitten se varmistui pikkuhiljaa se matsi ja kun mä tulin sieltä kentänhoitajakoulutuksesta pois, me lähdettiin saman tien sitten Latvian leirille ja lähdettiin valmistautumaan sitä matsia kohti. Mitä sä tiesit Sylvesteristä ennen ottelua? No mä olin kattonut aikaisemmin jo tuolla vähän videoita siitä, kun mä ajattelin, että se jossain vaiheessa, jos se tulisi vastustajaksi. Mä olin itse asiassa pienessä mielessä vähän toivoinkin, että jos pääsisi ottaa häntä vastaan, kun hän ei ole kumminkaan mikään hirveä tyrmää. Ja niin oli semmoinen ehkä mulle kumminkin tyylisesti sopiva. Se oli vähän lyhyempi ja aivan loistavalla japilla varustettu, yllättävän ulottuva ottelija. Joo, kyllä se osasi käyttää se painonsiirro hyvin se etumaisen kanssa, että se vähän niin kuin immutti ja sitten tuli hyvä painonsiirro, niin se sai aika pitkään löytyy sen jami. Tuliko nasevasti jami? No kyllä se tuli silleen, että ryhtyset tuntui aina siinä leuassa ja otsassa ja kyllä se aivan kipeästi tuli. Mut sitten vauhti kiihtyi, erä 8 ja yllätys, Sylvester laskettiin ulos. No joo, me käytiin tuonne ottelupäivän aamuna, käytiin läpi kombinaatiota, vasen vartalo, pikku askel taaksepäin, vasen yläkoukku täydellä voimalla, niin sama kombinaatio, mitä oltiin aamulla harjoiteltu siinä hotellin puistossa, niin sitten kolahti kohilleen ja itse asiassa mulla oli tosi hyvä vauhti päällä siinä erässä ja mä pääsin vähän satuttaa sitä kovilla vasemmilla koukulla ja vasemmilla uppareilla ja huomasin, että hän vuotaa verta tuonne silmäkulmasta aika pahasti, niin se jotenkin sai semmoinen tappaavaisto mulle päälle ja jälkeenpäin, kun mä oon katsonut sitä matsia, niin aika hyvin mä kuuntelen tuon Pekan ohjeitakin siinä. Ja niin kuin Pekka sanoi, että vasen väestö oikein, niin se tulee sitten niin oikeastaan 5 sekunnin päästä ja kolahtaa niin kuin hyvin kohdilleen. Ja tuli hyvänäköisiä kombinaatioita siinä matsissa useampia. Ja jotenkin se alkoi ehkä kääntyä pikkuhiljaa mulle. Ja sitten se vaan saattoi tulla taas se yksi kova sieltä jossain vaiheessa. Olit kovassa vireessä teknisesti ja fyysisesti ja myös taktinen puoli toimi tässä ottelussa. Joo, kyllä se oli niin kuin mun elämäni ottelu. Tiesitkö heti, kun vasen koukku kajahti sinne yläkertaan, että tämä loppui tähän? No en mä kyllä tiedä, mutta toivon kovasti, kun mä olin niin simppi siinä, että mun kädet ei oikein pysy enää ylhäällä. Mä ajattelin, että älä nouse. No sinne se jäi ja TK8 tuomio. Jaamin Asikainen nousi Euroopan mestariksi. Joo, kyllä. Sitten palattiin kotimaahan ja vuoden sisään pari puolustusta. Eka oli Sipos vastassa ja sitten oli Lorenzo di Zaccamo. Mitäs näistä matseista? Hienot pistevoitot. No mulla alkoi siinä vaiheessa ole vähän painokas ongelmia, että mulla alkoi olla lähemmäs 10 kiloa. Niin kuin sitten off-season oli tuo paino yli ja vetäminen alkoi olla tiukkaa. Ja no ne 2 matsia meni vielä silleen suht helposti kumminkin. Ja ensimmäinen oli Siposin vastaan, niin se oli tyylisesti vähän silleen hankala. Mutta ehkä varmaan Pekka otti sen takia, kun oli hyvät suhteet Saarlandiin tavallaan luotu jo siinä vaiheessa, kun oli Sylvesteri vasta otettu ja oli helppo ehkä saada sitten sieltä Saurmanista kaveria. Se oli yllättävän hankala ja kyllä mä niin omasta pelistä voitin sen, mutta aika tiukka oli, että ehkä 7-5, 8-4 saattoi olla erät, mutta siinä oli paljon tasaisia eriä. Tuli niukka voitto siitä ja sitten Giacomo tuli sitten tammikuussa 2007, niin
se oli yllättävän helppo mulle. Et todella, se oli pieno Sylvesteri, se oli 2-1 vahvinen Sylvesterille Saksassa. Ja mä ajattelin, että se oli kuitenkin Euroopasta neljäs siinä vaiheessa, niin mä ajattelin, että tulee tiukka matsi, mutta se oli yllättävän helppo. Mulle taisin voittaa sen joku 119, 110 tai jotain. Kyllä. Sille, että se ehkä voitti 1-2 erää. Ja tästä hypätään taas eteenpäin. Tämä oli tiukka aika muutenkin. 2006-2007 ottelut oli paljon. Ja sitten tähän väliin sattui uusinta Sylvesterin kanssa Euroopan mestaruusottelu ja jälleen vieras kehässä. No joo, se on vähän silleen jälkeenpäin vähän, että se harmittaa vieläkin se, kun me ensinnäkin oltiin Teneriffalla leirillä, niin yhtäkkiä niin iltatreenin jälkeen oltiin syömässä, niin puhelin soi, että Sylvesteri on loukkaantunut. Matsi siirrettiin, no me leiri loppui tietenkin siihen ja lähdettiin sitten, tai jäätimme sinne leirille loppuun asti, mutta ei sitten reenattu samalla teholla. Ja niin sitten matsia taas siirrettiin ja sitten lähdettiin uudestaan leirille. Sitten Saksasta tuli soitto, että Sylvester ja Asikainen ottelu peruntuu, että Abraham-matsi tulee tilalle. Että se tulee kuukauden myöhemmin. No me lähdettiin taas Latviasta leiriltä pois ja pistettiin pillit pussiin ja sitten päästiin Suomeen. Muistaakseni oltiin sitten maanantaina Suomessa ja puhelin soi jo, että TV halukin, että Asikainen Sylvester tulee ja me jouduttiin lähteä rakentamaan Suomeen uutta sparrileiriä ja siinä meni 3-4-5 päivää hukkaa, että ennen kuin saatiin sparrit sinne ja se vähän sekoitti pakkaa. Ja oliko tämä jälkeenpäin, kun tätä asiaa nyt olet miettinyt ja tutkinut, niin oliko tämä Sylvesterin ja Sauerlandin pelikko juttu, vai oliko siellä oikeasti sairastumista ja muuta vai vedätte? No en, mä en oikein usko, että kun niillä ei ole varmaan mitään intressiä järjestää sellaisia maassa, eli sitä iltaa ja matsia, niin mihin se oli sovittu se Sylvesterin ja mun kohtaaminen. Ja siinä oli kuitenkin se, että tarjouskin paljon niin iso raha siinä kiinni, että se ei varmaan ollut kannattavaa jotenkin järjestää sit siellä tai jotain. Ne haki siinä ja sitten Abraham-homma, niin mä en tiedä yhtään, että pitääkö se paikkaansa. Ja no ei mitään, sitten laittiin se kämppi siihen nopeasti kasaan. Ja muistan, kun mä lähdin sieltä leiriltä himaan, niin mulla oli vielä, taisi olla vielä joku varmaan 7 kiloa yli. Ja oli viikko aikaa matsia. Mä menin saman tien perjantaina himaan, me lähdettiin maanantaina Saksaan. Muistan, mä täräytin joku 10 litraa vettä huiviin silloin. Mä en syö koko viikonloppuun suurin piirtein mitään, mä menin vaan pelkkää vettä. Ja läpähti sinne Saksaan, niin silloin 5 päivää punnituksen aikaa, niin mulla taisi olla vielä 6 kiloa yli. Ja sitten se oli hirveä niin kuin nesteen kanssa pelaamista. Ja sit se oli juhannus ja oli tosi kuuma ilma. Ja sitten ARD-TV vei mut sitten niin kuin torstaina 3 tunnin kylpyläkierroksella kuvaamaan niin kuin ARD-dokumenttia meikäläistä. Ja mä olin sieltä, että se, niin kuin en ole syönyt mitään nesteet kuumassa kylpyässä, hikoili. Ja siis siinä oli paljon asioita, mitä mun olisi pitänyt tehdä. Kasseras mä löysin lattiaa, tuomari nosti sen syväkyykystä pois, joka talutti kulmaa. Sitten 7. erässä lähtiin vetämään vasempia koukkoja, molemmat se osui mäen, tipui perseelle, meni välilevy tuolta selästä. 8. erässä veti mua takaraivoon, mulle tuli muurahaisia sille selkään ja sen jälkeen aina kun se löi jabiin, niin koko kehä pyöri ympyrää. Ja sitten 11. erässä se veti mut sellaisen lyhyellä oikealla käden yli ja kanveisiin ja mä olin selkäsi kun seinäkello ja tuomari ei laskenut lukuun, että saman tien käyntiin. Sitten seuraava lyönti, minkä se löi mua, niin se osui jonnekin ohimolle ja sitten se loppui siihen. Joo, tämä ei tuntunut sivusta katsellessa kavereiden kanssa, että tämä ei kovin reilu kohtelu ollut Saksan maalla, mutta sait pidettyä matsin aivan tasaisena ja Sylvester oli sekaisin useamman kerran myös ottelun aikana, että se oli aika kovassa videossa silti. Voisin sanoa jälkeenpäin, että se oli yksi elämäni parhaimmista matseista, niin kauan kun se meni hyvin ja silloin mä olin mulle itseluottamus, se oli niin katossa ja sitten ehkä se kaatui siihen just, että jälkeenpäin ajateltuna mä olin liian itsevarma siinä matsissa, että mä ajattelin, että mä tyrmäisin. Muista, kun mä kävelin ottelupäivän aamuna hotellin käytävä, niin mä ajattelin, että se ei ole ikinä kestää mun iskua. Ja se matsi meni 6 erään asti, niin että se ei todellakaan, että se, aina kun mä löysin sitä sattui ja se sitoi mua. Ja se oli ihan sekaisin monta kertaa. Sitten se vaan lähti kääntyä, kun mä tavallaan ajoin itteni niin kuin ansaa ja se imutti mua ja pääsi vetämään vastapalloa ja sitten se lähti kääntymään. Mulla oli varmaan 6 erän jälkeen, niin tavallaan kaikki erät oli varmaan mulle siinä vaiheessa. Se päättyi tappioon se ottelu, mutta ura ei siihen päättynyt, vaan jatku edelleen. Pari kevyempää matsia, kevyempää ja kevyempää, mutta pari tämmöistä vähän tuntemattomampaa kaveria alle. Ja sen jälkeen 2008 Helsinkiin ja sitten tulikin todella kova Luis Ramon Campas 100-ottelun kokemuksella ja meksikolainen tyrmäyskone ja entinen maailmanmestari sarja alempaa. Mikäs fiilis tässä oli? No se oli vähän sellainen niin itseluottamuksen kannalta, että mulla ei välttämättä ollut itseluottamuksia niin
sata eikä tapissa, koska mulla ei just se syvästärätappi olla ja jälkeenpäiteltuna en mä ne ikinä päässyt samalle tasolle, mitä mä olin silloin. Mutta tota, niin siinä saatiin pari kolme matsia muistaakseni alle ja vai onko se pari matsia alle. Ja, joo, kyllä. Tota, niin, tehtiin hyvä leiri pajua ja se oltiin 3 viikkoa sparraamassa ja sitten kamppasin vastaan. Siis, ja hyvä matsi, mutta kyllä se pääsi vähän mosin satuttaa siinä matsin aikana. Ja, sullahan irtos peukalo siinä ottelussa, no, meni poikki. Peukalo meni toi niveistä poikki ja murtu ja tokas erässä. Ja sitten mä kuitenkin taistelin siinä, mun kävi pienessä mielessä, että mitä jos luovuttaa sitä matsin, mitä mä en olisi ikinä kuuna päivänä tehnyt silloin, kun mä olin parhaimmillaan, niin mulla ei ollut yhtään tappia alla, niin silloin mä en olisikin ajatellut luovuttamista, että mä olisin mennyt vaikka pää eteen. Siinä mut kävi mielessä. Ja sitten olin silmäkulma aukesi myös ekaserässä. Mut siltikin sun ajoitus ja kaikki oli edelleen kunnossa ja teit semmosen tempun, mistä moni oikeastaan vaan haaveilee, eli löit kampasin sekaisin. Sitihän ei moni pystynyt. No joo, kyllä se oikein lähti hyvin sitten vastapalloon ja toinen silmässä oikeastaan suoraan sit siihen ja sitten vähän pääsin jatkamaan sen, kun oli puolustus pystymässä tilassa. Ja no kyllä se niinku jälkeenpäin, niin sekin on yksi mun sanotaanko 3-4 parhaimmasta ottelusta. Et tota niin, kyllä mä niinku ihan tyytyväinen siihen otteluun kaiken kaikkiaan. TKO7 voitto, kampas talutettiin kehästä sivuun, mutta otti vielä tämänkin jälkeen arvokkaita voittoja pitkän listansa jatkoksi, eli hyvä saavutus. Ottaa vielä huomioon, että se käsi hajosi toisessa edessä, sun vahvempi käsi. Mutta tästä jatkuu ura taas eteenpäin ja 2008 oli vuorossa jälleen Euroopan mestaruus ja edelleen ollaan keskisarjassa. Koren Kevor Saksasta, vasen kätinen, tuli vastaan ja mitäs muistikuvia tästä, oliko vaikeuksia Vasurin kanssa? No siis Kevorilla oli aika vaikea, vaikka mä olin amatöörinä aloittanut hyvin vasuretta, koska lyhyitä vasuretta, koska mä olin sopinut mulle tosi hyvin tyylille. No siinä tota, niin mulla tuli tää prassimatsi, oli tota, niin, semmonen lämmittelymatsi Vasuriin vastaan, tota, niin oli vähän ennen sitä. Oli Verde Jeesus. Joo, Jesus. Kyllä. Ja sit, mut siinä matsissa, niin siihen aikoin niin mulla oli toi venäluu murtunut tosta jalkapöydästä. Ja muista, kun mä otin puolustuspiikistä prassiin vastaan, ennen kuin hyppäsin kehään, niin mä hyppäsin sieltä matsista pois. Se meni tokassa edessä, mä tyrmäsin sen, hyppäsin pois, mä en pystynyt kunnolla kävelemään sieltä kehästä pois, kun se puolustus lakkas. Ja sulla oli aika hyvä liike yleensäkin ottelussa, paljonko tämä vaikutti siihen liikkeen? Oli, no sen jälkeen tota, niin se jalka vaan paheni ja sitten pontiin Teneriffalla, oltiin vuoristoleirillä ennen Kevormatsia, en pysty oikein juoksemaan kunnolla siellä veroa ja aika paljon pyörällä ja tota, niin, jättänyt juoksuharjoituksia pois, niin paino pääsi taas nousemaan niin entiseltä ja siitä oli aika vaikea noiden painojen kanssa. Ja sitten se ehkä päällimmäisenä sitten kova painopeto, niin kuin mulla tavallaan sitten loppui siinä Kevormatsissa bensakoneesta. Ja mä taisin neljäs erä oli muistaakseni aika hyvä multa, mä pääsin vähän notkauttaakin sitä. Ja oli hyvä vauhti päällä, mutta sitten pikkuhiljaa se pääsi siihen lähelle ja löi semmoisia ilkeitä lyhyitä koukkuja mua, ja mitkä vei mut sitten taas niinku voimaa. Ja muista, kun se löi mua, se ei olisi mikään kova lyönti, kun mä tipanin sitten perseelle ja mä nousin ylös, niin mä otin hammassuojat pois, kun mä olin vielä niin sekaisin ja maassa ja muistan ihan hyvin se, ja en palautunut sitten ollenkaan siitä, ja Pekka heitti pyyhkeenkään. Gevorhan veteli vähän tuon niskan puolelle ja korville sitomistilanteessa. Yllätytkö näistä, että tämmöinen kovan luokan ammattilainen käyttää tämmöisiä keinoja, mitä nyt ei kaikissa otteluissa? No kyllä joo, ja sitten mulla oli vielä sparrarikin, oli tilattu Meksikosta, mikä oli 182 senttiä pitkä. Joo. Niin se ei ollut oikein saman tyylinen ollut ja ei päässyt oikeastaan semmoisen kanssa. Mä otin muutaman erän Safikovin kanssa, niin senkin kanssa tuntui, että oli vähän vaikeaa, että ei tarvittanut oikein kerkeen mukaan. Ja se Gevorikin oli oikeastaan niin vähän liian pieni. Se tuli sieltä alhaalta ilkeästi ja en oikein osannut ottaa hänen kanssa lähiottelun taidot. Minun siinä matissa vähän niin petty. No se päättyi tappion sillä kertaa ja jälleen sitten voittojen tiellä seuraavassa ottelussa 2009 keväällä. Ja samana vuonna vielä kerran keskisarjan Euroopan mestaruusotteluun Englantiin ja Matthew McLean oli vastassa. Tämä oli sikäli harmillinen, että sä et oikein päässyt alkuunkaan ottelussa, kun se jo päättyi. No joo, mulla oli itse asiassa hyvä leiri alla. Mä olin saanut hyvää sparria tuonne, mulla oli Venäjältä pari hyvää sparria. Meni oikeastaan hyvin niitä, varsinkin sen lyhyemmän keskisarjan kaverin kanssa meni hyvin sparrit. Ja se oli semmoinen kova tuve päälle. Ja se taas oli muistaakseni silloin oli joku 18-1 lista. Mä en muista nyt se kaverin nimeä, mutta se oli ihan hyvä sparrari. Meni ihan hyvin sparrit, mutta jotenkin tuntui, että itseluottamus ei ollut kumminkaan tarpeeksi palautunut, että olisi tarttunut vielä jonkun kovemman matsin siihen väliin alle. Sitten McLean kanssa mentiin jotenkin siellä pukuhuoneessakin, mulla oli semmoinen fiilis, että
että ei nyt tästä tehty yhtään mitään, että se pukuhan oli semmoinen 2 metriä x 2 metriä. Sitten siellä oli brittiläinen tarkkailija, oli koko ajan siellä huoneessa ja se kyttäisi mua kaikkea, mitä mä tein siellä. Ja sit käsin sitten tommoseen kattoja, lämmittelyt kattoja ja kaikkea. Se oli semmoinen kylmä velotromi, missä se matsi oli. Ja jotenkin niin kuin epäsi yhtään se, että matsi alkoi, niin mä en ollut yhtään mukana. Ja vissiin taas oli ensimmäinen osuma, niin meikäläinen perseellä ja sitten uudestaan. Niin se oli semmoinen täys floppi. Niin kuin. Se on ammattiurheilun kova maailma, että yksi lyönti saattaa muuttaa aina kaiken. Mutta tänä aikana sä olit noussut jo suomalaisen yleisön hurjaan suosioon. Tämmöistä ei oltu nähty juurikaan aikaisemmin. Ja sitten paluu Suomeen 2010. Oli taas otteluita ja Matorras ja Cepeda. Molemmat varsin hyvälistaisia, ei juurikaan tappioita. Ja sä olit hypännyt tässä sit sarjaa ylemmäs, ylempään keskisarjaan. Ja molemmista TK4 voitot. Nostiko tää fiilistä? No, tuliko se ruutiin niin kuin painonnoston myötä? No sanotaan, että olihan se nyt helpompaa olla siellä superkeskisarjassa, mutta kyllä mä olin siihenkin sitten kumminkin vetämään. Ja en mä tiedä, ehkä jotain tietynlaista löysyyttä ehkä oli harjoittelussa, ettei ole ehkä ihan samalla tasolla. Mutta tota, niin, kyllä siitä tehtiin duunia koko ajan, yritettiin saada sitä itseluottamusta takaisin. Ja varsinkin se jotenkin meni rennosti sitten se Cepeda matsi kumminkin. Ja se oli silleen ihan niin kuin hyvännäköistä menoa, mutta jotenkin kumminkin jälkeenpäin, kun mä oon katsonut nyt matseja vielä, niin jotenkin kumminkin se käy vähän hitaalla silleen. Ei ollut itseluottamus ja nopeus ei uskaltanut olla tarpeeksi lähellä ja vähän reaktiot jäi niin uupumaan. Ja ehkä kumminkin alkoi näkyä siinä ikä ja että oli kumminkin saanut nyrkkeilystä ehkä maan täydeltä. Miltä tämä kotiyleisön tuki tuntui? Se oli valtaisa. No kyllä se siis tuntui aivan mahtavalta, että tänäkin päivänä sitä kaipaa vielä, kun sinne kehän nousi, että kaikki oli aina niin fiiliksissä. Ja, tota, niin, missä mä ikinä kuljenkin, niin aina kaikki tsemppasi ja kyseli, että koska seuraava matsi. Ja siis tuntui, että kaikki eli siinä meikäläisen nyrkkeilyssä mukana. Ja tietenkin sitten kun tappio tuli, niin sitten oli taas vähän käänteinen. Tuntui, että sen jälkeen puukottajikin oli, mutta se kuului urheiluun. Niin. Sitten 2011 Puolan Wilczewski vastassa Helsingissä. Ja nyt ollaan Super Middleweight ja Euroopan mestaruus titteli ja vapaana oleva WPO Intercontinental oli myös panoksena. Ja tämä oli hurja ottelu ja silloin lähdettiin niin sanotusti saappaat jalassa sit lopulta, mutta jälleen kerran myös Wilczewski joutui toteamaan sun iskuvoimaa ja horjahteli useamman kerran. Joo, se oli ihan kova matsi ja no, mulla oli vähän siinä kaikki tai ei mitään, että mä tiesin, että mä häviöin siinä. Mä ajattelin, että viimeinen erä ratkaisee ja Pekkakin taas sanoi, että nyt kaikki peliä, että vika erä. Et pitää voittaa nämä 2 vika-erää ja sitten 11 erää mä lähdin sitten yrittää niin voittoa väkisin ja sitten vähän takkia auki. Sitten tuli muistaakseni joku oikea suora taas tuolla vastapalloa. Tämä oli varsin tasainen ottelu kuitenkin. Niin joo, no mä katsoin, että mä olin siinä muistaakseni 1 pisteen tappiolla, että mä olisin pitänyt voittaa ne 2 vika-erää. Et mä olisin voittanut sen bokserikissa muistaakseni oli 0 pisteet. 10 erää jälkeen silloin 1 pisteen tappia. Jäikö tästä vielä semmoinen fiilis, että tätä hommaa voisi jatkaa ja yrittää vielä kerran vai oliko silleen jo, että tämä oli tässä? No mä olin päättänyt omassa mielessäni ja pelkäs oltiin vähän puhuttu, että jos tästä ei tule voittoa, niin sitten hanskat naulaa. Ja jälkeenpäin ihan hyvä totena, vaikka joskus aina tota, niin illan pikku tunteena kotona miettii, että jos sitä asiaa ei vähän aikaa jatkanut, mutta tota, niin tavallaan parempi fiilis jää tästä, että niin porukka muistaa sitten kumminkin niin kuin mestarina, että ei jää kehäraakiksi. Niin, siinä oli sikäli semmoinen, mitä ei kovin usein Suomessa olla nähty, että sä voitit hallitsevan mestarin ja vieras kehässä, se oli aika kova temppu Sylvesteriä vastaan. No kyllä se oli, kun täytyy vielä muistaa, että Sylvesterissä tuli sitten maailmanmestari vielä myöhemmin. Ja olen ihan tyytyväinen silleen. Miten lähellä tässä oli, tätä ollaan spekuloitu taustapiireissä paljonkin tämän Sylvester voiton jälkeen, kun olit Euroopan mestariksi noussut, niin miten lähellä oli MM-otteluun pääsy tässä lähivuosina? No mä olisin päässyt Jermaine Taylorin vastaan, me oltiin sipuolaisessa saunassa ja Pekka sanoi, että tota, niin, otetaan se MM-matsi ja sitten eräs toinen henkilö sitten mun taustalla sanoi, että kannattaa ottaa ekaan Sylvester puolustus ja sitten katsoa, että kun siinä oli kuitenkin niin hyvä palkkio. Ja sitten niin kaiken eri mukaan mä ajattelin, että mä olin voittanut Sylvesterin 2006. Sitten 2007 mulla oli 2 pitkää titteliottelua alla ja mä olin mennyt eteenpäin ja Sylvesterin tietenkin tappioon jälkeen mua vastaan uudestaan, niin voi kuvitella mikä hänen itseluottamuksensa on. Ja niin kuin, kyllä mä lähdin siellä isona suosikkina siihen kakkosmatsiin. Ajattelin, että mä hoidan sen ja sitten saan hyvän palkkion siitä pois ja sen jälkeen katsotaan MM-matsi. Jermaine Taylorin vastaan niin olisin päässyt, että sieltä tuli tarjous ja sitten tuolla mun paikan otti Spinks ja
Spinks tuli sarjaa alempaa ja hävisi Hajaani tuomio. Lähellä käytti MM-ottelua. Kyllä. Sitten uran päätös tapahtui vasta 5 vuotta tämän Vilsevski-ottelun jälkeen. Sä otit vielä yhden ottelun Ivan Jukikin kanssa 2016. Oliko tämä niinku semmoinen jäähyväis kerran vielä ja voittoa no pitää lopettaa? Joo, no Pekka oli kysynyt pari kertaa, että haluaisimme vielä ottaa vähän matseja, että lopettaa suuren ja niin voitokkaasti, että jäisi hyvä fiilis. Sitten mä vähän pyörittelin, mulla oli aika paljon duunikiireitä ja tommosia. Sitten tuli elämäntilanteeseen vähän muutosta, niin mä ajattelin, että no, tähän paikkaan on hyvä niin kuin vähän kohtaa kilpeä ja ottaa vielä yksi pikku treeni setti siihen ja sit matsi siihen päälle, niin sitten saa vähän ajatuksia muualle. Sitten tota, niin 3 kuukauden treeni siihen alle ja tein kaikki oikein viimeisen päälle järkevästi, että kerran päivän reenasin ja muuten valmentelin. Ja tota, niin safkapuoleen hoidin ihan viimeisen päälle, mitä mä en ikinä ole tehnyt oman urani aikana. Että kertaakaan en nähnyt nälkää, paitsi punnituspäivänä. Että kaikki meni tosi hyvin ja pääsin niin kuin 76 pisteen johonkin vähän yli. Niin oli tosi hyvät painot ja veto onnistui hyvin. Ja miltä se viimeinen ottelu tuntui? No siis hyvältä se tuntui, mutta sitten täytyy olla onnellinen, että ei ollut kovempi vastusta. Että paikat näki, mutta ei vaan ei ihan kerennyt samalla lailla mukaan, miten nuorempana. Että kyllä se huomaa, että ikää tulee, niin käy vähän hitaammalla. Toi nyrkkeelle ei tämmöistä vanhojen miesten laji, että kyllä se niin nuoret leijonat jyrää, niin tavallaan ihan hyvä lopetus mulle tuohon paikkaan. Sitten vielä parhaat muistot ammattilaisuralta. Mitä jäi päällimmäisenä mieleen? No se nuoruuden into varmaan niin sekoismatseja, se, että Pekka sanoi, että lähdet tarkasti, niin mä unohdin sen saman tien ei katsoa, että kumpi lähtee. Yleensä vastustaja lähti ja sitten tietenkin seuraava mestaruus, kun siellä oli duunikavereet matkassa katsomassa ja Saksassa ja sitten Faye oli siellä katsomassa ja hyvä fiilis. Ja tota, niin tietenkin sitten ne puolustukset Suomessa ne oli mahtavia, kun se kello oli siellä Arfo-areenassa siellä katossa. Ja Hells bells soi. Ja tota, niin, no siis mahtavia ihmisiä oli tässä mun takana ja tota, niin, rakentamassa mun uraa ja vienyt mua eteenpäin. Ja sitten tietenkin mahtava valmentaja, että ilman häntä niin en olisi tässä. Ja tavallaan tinkimätön työ, mitä tota, niin, Pekka valvoi ja mitä noudatettiin, niin eihän tota, niin, tavallaan ilman häntä ei niin, että se olisi päässyt tuohon pisteeseen. Ja tietenkin Juho Tolppola oli iso apu treeneissä ja sitten oli jo tyvisparreita Suomesta ja ulkomaalta, niin niille iso kiitos tietenkin. Ja varsinkin Juho kanssa tehtiin pitkä matka yhdessä ja päivittäin treenattiin yhdessä. Ja oltiin vähän toisille meidän kaikissa juoksujutuissa ja kaikissa, mitkä vaati kuntoon, niin oltiin vähän sillä ja aina nokitusta ja tuota, katsotaan, että kumpi vie. Ja Cooperit vedettiin aina täysillä ja siis rentiin kova. Nuoremmille voisi tietysti sanoa vinkkinä, että vaikka tämä on yksilölaji, niin tätä ei välttämättä kannata aina yksin treenata. Että voi ottaa hyvä reenikaveri, minkä kanssa otetaan kilpaa vähän, niin tulokset voi olla sitten toista. Mä muistan vieläkin meidän Cooperit tulokset ja mä olen aina vähän pikkusen edellä, mutta tuota, en paljon. Ja nyt sä jatkat tuota edelleen nyrkkeilyn parissa, valmentelet ja aika paljon. Joo, mä verran täällä Kirkkomen nyrkkeilykerrassa, mulla on täällä 10-15 kilpailijaa ja tota, niin, muutama ihan kansainvälisen luokan kaveri ja sitten on muuten on junnoja ja pari tuommoista kansallisen tason kaveria. Ja täällä mä saan tehdä tota, niin, 3 kertaa viikossa valmentelen täällä Kirkkonummella ja sitten kiertelen ympäri Suomea, tuon sisäminaareja ja leirejä ja vähän niin kuin firmojen tykypäiviä ja koululaisia ja liikuttaa koulussa ja vähän telkkarissa aina välillä. Eli sut saa tilattua periaatteessa minne vaan jos no, haluaa ammattitaitoista tästä valmennusta. No kyllä, mä tykkään valmennella sitä polttarihommat on kivoa, niin pääsee aina vähän verestelemään vanhoja. Sitten kun mä alan konttailla siellä polttarissa, niin sitten mä lopetan. Okei, päätellään tähän. Kiitos Sammin tuhannesti. Ja kiitos varmasti myös lukijoiden puolesta uskallan sanoa, että kiitos kaikesta, mitä olet meille tarjoillut vuosien saatossa. On ollut mahtavia otteluita ja ollut upea seurata sun uraa jo amatöörinä ja ammattilaisena. Nousu Euroopan huipulle oli huikea ja suosio, minkä saavutit, niin sitä ei aina voi järjellä perustella. Se oli hieno temppu. Iso kiitos sulle ja mulle. Semmoinen käy aina mielessä, että kiittää niistä kaikista vinkkeistä, kun mä aina kyselin sulta, kun sä olit jossain lehdistötilaisuudessa, että mä kysyin aina, miltä näytti. Hyvältä näytti. Niin, ja sitten mä kysyin aina vastustaa sitä, että kun sä olit jossain Sipos lehdistötilaisuudessa tai jossain, niin mä aina kysyin vähän, että miltä se Sipos näytti. Ja sitten sä aina heitit mulle vähän vinkkejä, että mitä se teki. Ja muistan aina, kun sä äijä oli tiimisti mukana tässä hommassa. Kiitoksia. Hyvä ja hyvää jatkoa, Amin. Nähdään. Moi.